Se olisi morjesta. Elikkä tämmönen pikkunen kirpakka pakkassää. Lähettiin rantaverkot taas testaille 90 metriä nostetaan 0,90 korkeaa verkkua tuosta ja pakkasta meillä on 24 astetta. Ihan sopii. Elikkä siinä mulla on aika jäisen näköistä täällä on. Arpiolla viemään narut ja aavon tuon ja ruvetaan kahtelemaan mitä siellä on, niin palataanpa kun ruvetaan nostamaan. Siitäpä lähetään. Löysi. Tää on 0,17 langalla tämä verkko. Pittutta 33 niin Tampereen. Nyt tää kyllä jäätyy melkein kun joutuu tuohon laittaa. MP-kerhohan me ei lähetä. Se norssi pelastaa mut ihan varmasti. Siellä se norssi on. Siitä lähet. No, pyörähän sitä verkosta ulos. Aiskat nori. Muutama aina tulla hampaisakin. Hei, norssilla lähettiin. Ei olla MP-kerrossa taaskaan. Kävi ja sit tulee verkko. Ei yhtään mitään tullut. Oh. Täällä joku se kaamekko. Pikkusotku. Kuuluu verkkokalastukseen tommoset pikkusotkut. Kyllä tuolla puolikkaan päivän pärjää tuolla yhdellä norssilla. Hei. Elikkä 4 päivää on ollut nyt, niin kyllä minä ootan vähän enemmän kuin yhden norssin täältä. Nyt menee alainen ja yläinen sekaisin tuossa noin. Nyt on otettavissa varmaan joku sotkija sinne heti perästä. Ja mikä siellä sotkee sitä? Mikä meillä on täällä sotkenut? Joo, alamittainen taime ja se on kuollut. No ihan jäykkä jo alamiksi. Voi herranen aika. Ei tämä ole joku 4-2. Nakkaako se mitaa sieltä? Eikö se on täällä? Täällä se on. Mä otan mitään. Varmasti tämä on alamittainen ja kuollut. Se on 4-3. No, mä nakkaan lopuksi sen tuli jäälle sitten. Voi.
Ensimmäinen 30 metriä meni siinä. Ei tuu mitään. Ei edes norsse. No, joku nykkii ja vettää ihan. Nyt siinä on joku. Mikä siellä? Mikä meillä täällä nykkii ja vetelee? No. Se oli luuppa. Vähän on jo ihan hyvän kokoinen. Tietäne veret valahti. Jossakin on yksi karpa tuossa. Käsi! No niin. Ei hirviönä antanut merkkejä, kuitenkaan tässä lopussa on vasta, että siinä on joku on tulossa. Alanen saattuna. Näeppäs. Ja yleensä kun luupää on verkossa, niin siinä on joku pienempi vieressä. Pitäis on mennyt hakemaan. Ei yhtään ahaventa, ei yhtään siikka. Jumittaakaan se kelaa vähän, kun meillä vähän tökki. Tullumäs. Elikkä siinä tuli toinen verkko. Vielä olisi 1,30 metriä jäljellä. Ei lupaavalta vaikuta. Jotenkin tuntuu, että taas että joku siinä on tulossa tuossa. Lähtee, tai se tuo kela antaa tuolla löysää, se tuntuu niin kuin joku nykistä. Hehehe. Ei tää kyllä kovin. Ei. Joo, kyllä se kelaa, se ei varmaan se on verran jäässä sillä, että meinaa vähän tökkiä nosta. No, ei oo enää pitkästi. Viimeksi se oli ihan verkon päässä se siika, mutta pikku sotkua täällä on.
Se ei halua pyöriä enää. Se ei halua pyöriä. Pitääkö vähän vapauttaa toista päästä. Oikkua sillä aikaa, kun vapautettaisiin toista päästä. Noin. Harmillinen tuo taimen kyllä tuossa, mutta katsotaanpa mitä se nyt tekee. Joo, nyt se lähti tulleen sieltä. Noin. Oikeastaan tämä pikkusotkua. Ne on tämmöisessä kun ne matalat ja sillä meillä verkon pää onkin. Elikkä siinäpä meillä oli. Elikkä meillä oli nyt tuo yksi hauki, yksi norssi ja yksi alamittainen taime, joka on kuollut. Noin. Elikkä taimentahan ei saa alamittaista ottaa, niin ja sitten lähtee yrittämään se tuonne. Meni jää. Nakataan verkot takaisin. Ei siinä, jatketaan taas seuraavalla kerralla. Nyt ei ollut kalaa kyllä liikkunut ihan, mutta hauki ihan hyvän kokoinen. Kyllä sitä saa evästä. Norssi on vähän pieni. Norssis menneestä sampalle nyt. Isännälle menneestä haaki. Kiitokset, että olitte matkassa. Palaillaan taas ensi kerralla.